pitkä liina. Haukkuu pikkasen ohi aina mielellä. Sitten kehu kovasti vaan, karhu on jahdattu. Se on ihan hyvin, sille riittää se kun kaveri häippäsee, niin sitten on kaikki kunnossa. Ihan hieno. Aika hieno. Omat ajatukset asiasta. Et ehkä me hengissä selvitään siitä reissusta, jos karhu tulee. Kerkeen lähtee itse haneen ja koiran räksyttää vähän, jättää mulle Joo, aikaa, ihan hyvin. Lähden. Ja se, että se ei joudu karhun suun, piti sitä järkevää etäisyyttä. Joo, eikä myöskään lähde karhun perään. Joo. Niin kuin se nähtiin, että sille riitti, kun se muutama metri antoi vaan karhulle lisävauhtia. Joo. Niin sit kun karhu hävisi, niin sit se oli ihan tyytyväinen samaten, että on hyvä kuin häipä. Joo, mutta ei ollut kuitenkaan mitään semmoista ihan järkyttävää itsevarmuutta. Ei. Ei, kato, haukkutyöskentely oli sellaista, että se haukkui ohi. Joo. Eli katsekontaktia, ei se lähtenyt hakemaan karhun silmiä, niin kuin rohkea koira, se lähtee hakemaan koko ajan, että se näkee karhun silmät. Joo.
Niin tää haukkui pikkasen ohi mielellään kerta. Se on tosi ressaavaa, kun toinen tuijottaa vaan eikä väistä yhtään. Se on koiralle niin kuin se pahin vaihtoehto, haasteellinen. Niin sitten kun sitten pikkasen haukuttiin ohi, niin se meni ihan jakso tehdä sitä. Ja sitten tosiaan kerran, kaksi tuossa vähän vauhtia. Niin just alussahan se oli silleen, että niin kuin normaalisti on, jos ei ole karhunen. Se alkujärkytys oli iso ennen kuin se sitten kone käynnistyi. Siinä joku muutama sekunti, kun se läksi heti sitten hommaan mukaan. Kolmesti se ainakin katsoi mua silleen. Siinä alussa useamman kerran katsoi, että miksei sä sanoit mitä tehdään. Joo, tai enemmän se sulle sanoi, että sä näet tuota karhua. Et Niin, meni rouva Specsaversin kautta ja hommalla suet rillit. Et ei, koirat ei ihmisiltä apuja saa, eikä ne edes pyydä. Joo. Eli se on sellainen jännä. Me ollaan vaan tehty itsestämme ihmiset niin tärkeitä. Joo. Mutta tosiasia on silleen, että jos koira aina saisi valkata, niin se ottaisi aina toisen koiran kaveriksi enemmän kuin toisen ihmisen. Et se on helppo juttu testata sitten Niin, että joskus. 2 koiraa tarvittaisi. Niin, kaveri. Jos sellainen on, nythän se on hyvä syy, että sillä pitää olla kaveri. Semmoinen kaveri. Sen taso tossa, se oli heti kun karhu hävisi näkyvistä, niin Ei heti ole mitään. ei mitään. Et tällaisiahan koirat pitäisi luonteeltaan olla. Silloin kun tehdään duunia, niin silloin tehdään duunia ja sitten sen jälkeen Se on heittää Tellun kannat ei tarvitse mitään niin murehtia maailmanmenosta. Mutta tämän tyyppisiä luonteeltaan koiria, niitä on koko ajan vähenemässä määrin. Hermoherkkiä, yliaktiivisia koiria on hirvittävän paljon ja sitten ne on ongelmallisia. Ne on ne, jotka siellä pureskelee toisia koiria ja ihmisiä. Et tämän tyyppisen ei tarvi, se ilmoittaa oman mielipiteensä ja se on siinä. Kyllä, ihan hieno kaveri. No niin, sitten annetaan. Tulee tollanen diplomi muistoksi. Sitten annetaan vähän tätä tekstiä vähän reilummin. Ja noin ja todellakin. Niin nyt täytyy vain se, että Kuhmoon kun te menette, niin nyt kun sillä on tää juttu tuttu, niin se käytös on täysin sama. Se ei pelästy enää siellä sitä karhua. Joo. Vaan se lähtee tosta just samalla lailla, että se sitten yrittää sen karkottaa pois. Joo. Ja tosiaan niin kuin näit, että perään ei ole haluja lähteä. Se on ihan sinänsä hyvä, niin sitten se ei lähde huuhailemaan vuorokaudeksi johonkin Kuhmon metsiin sit karhun perässä. Joo, ja mä näen nyt, että kun se ottaa vähän asentoonsa, niin sitten kannattaa uskoa koiraa, vaikka ei näe mitään. Kyllä, lähdetään toiseen suuntaan. Joo. Joo, kiitoksia. Kiitos. Se oli no niin, hyvä.